Ensi yönä alkaa uusi NHL-kausi ja heti tarjolla 3 oikein maistuvaa ottelua. Tampa Bay isännöi Nashvilleä, aamutuimaan Vegasilla vastassa Seattle, mutta se mielenkiintoisin ottelu, se on luonnollisesti 3 aikaa yöllä suomeksi selostettuna Nuutti Vihtilä äänessä. Pittsburgh Penguins vastaan Chicago Blackhawks ja Riku Connor Bedardin debyytti. No joo, tää on varmasti silti se mielenkiintoisin ottelu näistä kolmesta ja paljon on ollut nuoresta herrasta puhetta tässä, niin kuin jo sanotaan vuodenpäivät ja mitä nyt on noin harjoituspelit nähnyt, niin kyllä ne odotukset suht korkealla on hänen niin kuin henkilökohtaisesta tekemisestään, että on, siellä on se kyky ja taito tuottaa tulosta. Näiden super niin kuin ykkösvarausten aina ensimmäisistä otteluista odotetaan jotain sellaista häikäisevää ja nythän se on laitettu oikein kivasti vielä Sidney Crosbya vastaan tällaista entistä. Hän on halta aika pölyä. Aika pölyä tähän, että kohtaavat heti Bedardin ensimmäisessä ottelussa. Onko tämä tähtiin kirjoitettu, että Bedard iskee hattutempuja ja näyttää heti maailmalle, kuinka hyvä se laukaus on? No, en tiedä jaksa uskoa, että ehkä hattutempuja varmaan tarvii ehkä sellaista odottaa, mutta olisihan se hieno alku hänen urallensa. Sanotaan, että jos nyt vaikka sen pistetilin saa auki, on nyt tärkeä hieman uudistunutta Pittsburgh Penguinsia vastaan. Mutta Bedardilta odotuksia on tietysti aina vaikea laittaa niin heikko Chicago tällä hetkellä on, mutta se 40 maalia on nyt aika paljon puhuttu semmoisena tavoitteena Bedardille. Näet sä, että sinne voisi tuossa kauden mittaan jopa päästä? No periaatteessa joo, kyllä. Et onhan toi, onko Austin Matthews viimeisen, joka on sinne 40 maalin pintaan päässyt tulokkaista. Kyllä nyt puhutaan sitä talentista, että on se mahdollista. Että totta kai siinä pitää onnistua niin kuin aika todella hyvin, kun katsoo tuota muuta joukkuetta ympärillä, plus pitää pysyä terveenä. Mutta kyllä mä uskoisin, että se voisi olla sellainen niin kuin kova realistinen tavoite. Siinä kavereina hankittu joukkueeseen kokenutta osastoa teillä on roolia, Kori Periä. Aikanaan, kun Sidney Crosby tulokkaana latoi 100 pinnaan joukkuekavereina, oli alle 60 pisteen Mark Recchia, John Leclercia, Ryan Malonea, joten vähän sellaiset samantyyppisistä lähtökohdista kauteen. No on joo, se on ihan täysin totta, että eihän tosta niinku tavallaan ei siellä ole samalla lei Crosbylla nyt hirveästi tulitukea ollut siinä, että ehkä siellä oli sellainen pieni se Marion aura henki, semmoinen niinku valvova silmä siinä alla, mitä ehkä Bedardilla ei ole tällä hetkellä, mutta joo, että tuommoista kokenutta kaveria sinne on haalittu ympäri, että varmaan vähän niin kuin opettaa siinä mielessä niin kuin sarjan tavoille plus sillä niin kuin vähän ehkä niin kuin suojelee myös nuorta miestä, että ottaa vähän ehkä sitä painetta pois ja näin, mutta toisaalta nyt toi Chicago on ehkä siinä tilanteessa, että kun ei periaatteessa ei siellä nyt ihan hirveästi sen kuin menestyspaineita vielä kuin joukkueen osalta, että kun katsoo sitä muuta kokonaisuutta. Että en tiedä, olisiko, voisi tehdä ihan hyvää, että pääsisi varaamaan vielä uudestaan niin kuin suht matalalla numerolla. Tuolla, niin kuin jos katsoo isossa kuvassa sitä seuraa, että onhan toi koko joukkue nyt nämä uudet tulokkaat, niin sanotut tulokkaat, Perit ja Polignot ja sun muut. Ja onhan toi nyt rakennettu vähän sillä, että niistä voisi sitten tarvittaessa päästä helposti eroon trade deadlinella ja saada vähän pikkejä takaisin. 40 maalia miinus 30 tavoitteena, mutta paljon on tapahtunut myös Pittsburghin suunnalla ja tätä voisi mindmapata vaikka mitenkin, mutta parista runkosarjan viimeisestä häviöstä Chicago sai esimerkiksi sitä kautta Bedard varausvuoro itselleen, Hextallille potkut, Torontosta Kyle Dubas out, hän Pittsburghiin ja semmoisia liikkeitä, että oksat pois, Erik Karlsson, hänenkin debyytti nähdään Penguins nutussa. Oh, toi on kyllä aika, mutta kuinka paljon sä oot nähnyt vaivaa, kun sä oot miettinyt tuon koko ajatuskartan, mutta näinhän se just meni ja täytyy sanoa, että kyllä mun mielestä niin Dubasihan on tehnyt ihan hyvää työtä kyllä nyt tuossa, että saanut mahdutettua tuon Erik Karlssonin sopimuksen sinne ja saanut vähän sellaista niin jalkavampaa pelaajaa ehkä sinne lisää ja syvyyttä pikkusen tuohon hyökkäykseen ja näin. Että kyllä siellä niin tämä on kokonaisuutena, tämä Pittsburgh on niin kuin ainakin henkilökohtaisesti yksi sellaisia kiinnostavia joukkueita ja totta kai niin Erik Karlsson on tämmöisiä niin valovoimaisia tähtiä tässä sarjassa, että hän on nyt siinä tilanteessa, että aika viimeisiä mahdollisuuksia nyt hänellekin myös voittaa, koska toi on vähän sellainen sopimus cap-hiteiltä, ja vaikka se, että Sanjose on osan syönyt siitä palkasta, niin ei se niin kuin helppoa
liikutella sitten vastaisuudessakaan niin sitä hänen sopimustaan palkkakaton alla. Mutta on toi niin kuin mielenkiintoinen joukkue. Kaikki kyllä me nyt ollaan nähty, mitä Erik Karlsson pystyy parhaimmillaan tuomaan jälleen. Ja aina välillä vähän puhutaan, että kun ei se puolustaminen riitä tai jotain muuta vastaavaa. Mutta hän on jossain vaiheessa yksin hilannut ottava jo tuonne melkein Stanley Cup finaaleihin asti. Et kyllä siellä niinku se, hän itse sen tiedostaa, että et ehkä niinku se viime kauden siellä vähän ehkä niinku vedettiin siinä mielessä pisteet edellä, koska tiesi, että ei sen Sanjosella nyt ole hirveästi ollut viokalla mahdollisuuksia niin kuin pärjätä, mutta nyt on eri tilanne ja nähdään varmasti aika todella motivoitunut Erik Karlsson. Pittsburgh ei pinnalla, VG pudotuspeleistä, nyt sinne varmaan pääsee. No, ja Karlsson kohti uudestaan 100 pinnaa, no ei ehkä. No niin, no, sanotaan, että kyllä mä uskon sen, että jos Karlsson tekee 100 pinnaa, niin kyllä Pittsburgh todennäköisesti aika lähellä playoff-paikkaa siinä vaiheessa on. Tuota ottelua kannattaa ensi yönä todellakin herätä katsomaan ja hei, kaikkia NHL-joukkueita alustetaan sitten vielä tarkemmin kausiennakossa lauantaina studiokäyntiin 17.30 ja illanotteluna tuolloin Ottawa vastaan Philadelphiaan.